14. päivä, kuten huomaatte, niin aurinko paistaa. On kyllä aika kova tuuli, mutta on sellainen 18,5 astetta lämmintä ainakin. Mä ajattelin tehdä pienen jutun tällaista traktorin ilman esipuhdistimista. Niin. Sehän on kuin pölyisissä olosuhteissa, niin traktorilla ajetaan, niin ilmanputsarit on aika tärkeässä osassa. Ja 60-luvulla hän oli pääasiassa oli öljykylpy suodattimia traktoriisia. Niin niissä oli sitten erilaisia esipuhdistajia, sellaisia sykloonia, mikä erotti karkean pölyn siitä ilmasta. Ja, niin, ja sitten niissä tosiaan sitten oli se öljykylpy suodatin ja se oli aika... Mun käsittääkseni aika hyvä, mutta sellainen huoltoa vaativa laite. Ja 70-luvulla sitten yleistyi ne kuivat paperisuodattimet ja ne on nykypäivänä taitaa olla jo melkein kaikissa. Sitten niissä on ollut kaikenlaisia sykloonia, että se saa ilman pyörimään, se raskaammat pölyhiukkaset sitten erottuu siitä ja menee jonkunlaiseen sakkakuppiin. Ja, niistä on ollut sitten erilaisia virityksiä. Ja meillä oli 705 valametti. Se otti konepellin päältä ilman ja sitten siinä ei ollut tällaista tämän mallista sykloonia vielä ollenkaan. Ja, siihen konepellille laskeutuu sitä pölyä, niin se niin kuin siitä imasi. Ja siellä oli kyllä sitten sellainen pölyn esierootin siinä, mutta niin se ei kumminkaan ollut oikein hyvä. Että mä silloin laitoin siihen tämän tyylisen ja mä olin oikein tyytyväinen sitten siihen. Mutta sitten tässä tämä takana oleva 399, niin siinä oli tämä esiputsari. Vakiona. Tässä on tällainen periaatteessa läpinäkyvä kuppi. Eli kun se ilma tulee täältä läpitte, niin se saa sen pyörivän liikkeen ja sitten se tulee tähän pölykuppiin se pöly ja se pitää sitten aina päivittäin tyhjätä, kun sinne tulee sitä pölyä, ettei se tule määrättyä korkeammalle. Tämä toimii kohtuullisen hyvin. Paremmin kuin tuossa 4255, joka on luiska nokka. Ja siinä ei sen nokan muodon takia ole sitten laitettu tällaista, ottaa sieltä konepellin alta sen ilman putkesta. Ja nyt kun viime keväänä oli tosi pölyiset olosuhteet, niin mä ostin siihen uuden suodattimet, ne molemmat sen ulko- ja sisäsuodattimet. Kaksi päivää sillä kynnin, ei kun kylvin. Niin se oli aivan tukossa suodattimet. Ja niitä joutuu putsaamaan joka päivä sitten, jotta se sillä pystyy kylvämään. Ja siinä ei ole tällaista pölyn erotinta ollenkaan. Ja sitten tuohon pistettiin turpo tuohon takana olevahan 399. Ja sitten tämä rupesi tulemaan niin kuin ahtahaksi, eli ilmanputsarin varoitusvalo rupesi palamaan, kun sillä otti suurilla kierroksilla. Eli tämä jäi liian pieneksi silloin, kun se turbo laitettiin. Se ilmamäärä suureni niin paljon, että se moottori otti. Eli tämä oli sitten uusimisen tarpeessa. Niin. Ja eikä tämä oikein hyvä ollutkaan, tällä piti niin kuin tavallisena keväänäkin niin kuin putsata useamman kerran välillä paineilimalla paperisuodatinta. Sitten mä rupesin katselemaan, että löytyykö jotakin parempaa konstia tälle ilmanputsarille. Ja löytyyhän sitä. Piti löytää parempaa ilmanputsaria, niin löydin IKH:n
sivulta myytiin tällaista Vortex-esiputsaria. Niin tässä on ensiksi täällä alhaalla tällainen verkko. Se on varmaan joku orava suoratin tai mikähän liian, mutta se varmasti kierrottelu on kaikista suurimmat esimerkiksi oljenpätkät sun muut, mitkähän sieltä nyt sitten voisi olla sellaista leijailevaa juttua. Sitten kun tästä ottaa tämän ruuvin auki. Täältä löytyy tällainen siivikko, mikä pyörii. Eli se ilmatulo täältä alhaalta. Ja se saa tämän pyörimään. Tämä siivikon täällä ympäri. Kun se ympäri pyörii, niin se täällä on tällainen rako, mikä heittää rako, mistä ne tulee sitten pihalle ne pölyt, raskaat pölyt. Tämä on tosi hyvä. Hyvä, ja tätä ei tarvitse koskaan tyhjentää. Tästä raosta tulee ne pölyt pihalle, ja normaali keväänä niin ei tarvitse puhdistaa sitä paperisuoratinta ollenkaan, kun tämä hoitaa sen homman. Viime kevät oli kyllä sen verran pölyinen, jotta tälläkin mä kerran putsasin, ja mun oikein tässä tosiaan yhtenä päivänä nyt sitten katsoo, että onko tämä kunnos, kun ei ole tänne tullut edes katsottua koko sen aikana, mitä tämä on ollut. Mutta kyllähän tämä täällä tuntuu pyörivän. Mutta tuo vakio esipuhdistin on varmaan siitä hyvä, että se nyt ei niin kuin mene millään rikki. Tässä tietysti on, kun tämä on laakeroitu, niin on jonkunlainen mahdollisuus, että se voi joskus pettää. Mutta ainakaan nyt se ei ole vielä pettänyt, että tämä on tosi hyvä. Tämä on varmaan vähän harvinaisempi, että on sellainen kuin Turbo 2, niin mun käsittääkseni siinä on samanlainen periaate, kuinka se toimii. Tämä on kyllä ehdottoman hyvä hankinta. Tässä tietysti yksi vaihtoehto on laittaa tämä niin kuin ylemmäs tämä koko esiputsari tänne jonkun kopin yläosaan, niin kuin se uudemmissa traktoreissa onkin. Niissä on muutenkin erikoisemmat ne systeemit, ettei niissä välttämättä tämä tällainen tule kysymykseen, mutta tällaiseen vanhempiin juttuihin tämä on kyllä ihan mahtava kapistus. Ei voi muuta kuin suositella. Ei ole tarvinnut pahemmin putsasin ja sen jälkeen putsalla eikä kuppia tyhjätä. Yksi juttu multa on kyllä tekemättä. Tämä silloin vaihdettiin tuon alkuperäisen ahtahan tötterön tilalle tämä esiputsari. Ja sitten se pantiin tuollaisen putken päähän, mikä nyt löytyy, mutta se on kyllä vähän sen verran korkealla, että se pitäisi katkaista tuosta niin alhaalta, kun se vain suinkin saa, että sen vielä saa tuohon kunnolla kiinni. Koska tässä kun nyt istuu tässä kuskin paikalla, niin se haittaa näkyvyyttä. Se ei päivällä haittaa kyllä niinkään, mutta kun yöllä ajaa, niin se tuntuu, että se tosiaankin häirittää sitä kauemmas näkemistä. Se on kyllä onni, että se on tuolla puolella, että jos olisi täällä oikeassa reunassa, niin sitten se peittäisi jalankulkijat kyllä, että siellä ei voisi oikeastaan sun pimeässä ajaakaan. Mutta niin. Sellainen pieni juttu tässä vielä pitäisi tehdä. Tosiaan tässä ei ollut ensin turpua ollenkaan tässä traktorissa. Ja mä yhtenä talvena sitten sitä hehkutin tuolla tallissa aika reippaasti, niin sieltä se termostaatti tai se hehkutuluppa systeemi niin ja oikein kunnolla tuhahti niin, että ilmanputsaristakin tuli pöly tänne konepellille.
Sitten kun seuraavan kerran otettiin auki se, niin sieltä oli se niin ilmansuodattimen varmuussuodatin, se pienempi, niin se oli mennyt rikki. Ja se oli ilmeisesti mennyt rikki sen takia, kun se oli tossahtanut sinne imusarjaan. Tällaistakin voi käydä, että nyt kun siellä on tuo turpo välissä, niin saattaa olla, että se ei ihan niin helposti sitä tee. Mutta eipä siitä mitään tällä kertaa, niin palataan taas jonkun toisen aiheen kanssa uuteen videoon. Moi!